TV-uutisista hyvää päivää. Sairaanhoitajia edustava Tehy on päättänyt kovista työtaistelutoimista. Helsingissä kokoontunut Tehyn valtuusto on päättänyt jättää työtaisteluvaroituksen hoitajien joukkoirtisanoutumisesta. Irtisanoutumisten ajankohdasta päätetään ensi viikon maanantaina. Lisäksi Tehy kertoo tavoittelevansa 24% palkankorotuksia 2,5 vuodessa. Hoitajien palkat nousisivat korotusten ansiosta 400–600 euroa. Tehyn valtuusto teki päätökset yksimielisesti. Puheenjohtaja Jaana Laitinen-Pesola kuvailee tilannetta hoitajien palkkakiistassa erittäin vakavaksi. Me uskomme myös siihen, että jos esimerkiksi satoja tai tuhansia tehyläisiä ilmoittaa jonain tiettynä päivänä jättävänsä tämän suomalaisen sosiaali- ja terveydenhuollon, niin se on kyllä niin suuri uhka tämän maan terveydenhuolto- ja sosiaalihuollon järjestelmälle, että pakko varmasti meidän kanssa on neuvotella siitä asiasta. Ja tämä on, niin kuin mä sanoin, että tämä on todella ikävä tilanne, että me joudumme viemään tämän näin raskaaseen toimenpiteeseen, mutta tämä yhteiskunta tuntuu olevan niin kova, että mikään muu ei auta. Vaikka rahaa on, niin meille sitä ei tunnu muuten riittävän. Yli neljännes kunnista harkitsee tuloveron korottamista. Yle Uutisten suuressa kuntakyselyssä enemmistö kunnista pelkää kunta-alan palkankorotusten vaikeuttavan oman kunnan tilannetta selvästi. Tässä lainataan kirjastosta kirjaa Mouhijärvellä. Miltä kirjaston valikoima vaikuttaa? Ihan hyvältä. Täällä on ihan hyviä lastenkirjoja. Mutta miten palvelut kunnissa rahoitetaan ensi vuonna? Täällä Mouhijärven pikkukunnassa kerätään lisää veroja asukkailta. Ilmeisesti ainakin veron korotus on luvassa. No, veron korotus on luvassa, että me on valtuustotasoisessa seminaarissa päätetty, että ensi vuodesta lähtien meidän veroprosentti nousisi 1 prosenttiyksiköllä, eli se nousisi 20,25. Yle Uutiset kysyi kaikilta Manner-Suomen kunnilta, mitä aiotaan veroprosentille tehdä ensi vuonna. Moni kunta aikoo tehdä kuten Mouhijärvi. 28% vastanneista kunnista aikoo nostaa veroprosenttia. Ylen kuntakyselyyn vastasi 213 kuntaa. Vaikka enemmistö kunnista pitänee veroprosentin ennallaan, kunta-alan palkankorotusten vaikutuksia kunnan talouteen pelätään yleisesti. 60% vastanneista arvioi kunta-alan palkankorotusten vaikeuttavan oman kunnan tilannetta selvästi. Näyttäisi myös siltä, että enemmistössä Suomen kunnista kaikenlaiset maksut nousevat ensi vuonna. 71% vastanneista kunnista kertoo pohtivansa verojen tai sitten muiden maksujen nostamista. Digitelevisioon siirtymisen takia 26 000 taloutta on irtisanonut TV-maksunsa. Ylen taloudessa tämä tarkoittaa 5 miljoonan euron lovea. TV-maksun maksajia on tällä hetkellä lähes 2 miljoonaa. Yleisradiossa 15 000 lupamaksun irtisanomista on pidetty kipurajana, jonka talous kestää. Toimitusjohtaja Mikael Jungnerin mukaan ennakoitua suurempi irtisanomisten määrä ei aiheuta nopeita toimenpiteitä. Ylen talous on vahvalla pohjalla, velaton yhtiö. Meillä on ihan hyvin puskuria kassaa, että mihinkään kiireellisiin ja nopeisiin johtopäätöksiin ei ole tarvetta. Mutta kyllä tämä pitkään jatkuessaan tulee vaikuttamaan siihen, miten Yle kykenee sisältöä kansalaisille tarjoamaan. Ja sen takia on ensiarvoisen tärkeää saada nämä takaisin TV-luvan maksajiksi, nämä 26 000 kotitaloutta. Säkylän sokeritehtaan tanskalainen omistaja Danisco ei ole vielä tehnyt päätöstä tehtaan jatkosta. Yhtiö kertoo keskustelleensa asiasta Suomen eri ministeriöiden kanssa. Daniscon puhelinkonferenssissa yhtiön edustaja sanoi, että EU:n päätös leikata sokerin tuotantoa on ymmärrettävästi kova isku Suomen maataloudelle. Yhtiön käsityksen mukaan Suomen hallitus tekee parhaansa, että sokerijuurikkaan viljelyllä ja sokerin tuotannolla olisi tulevaisuus Suomessa. Mitään konkreettista esitystä tukitoimista ei kuitenkaan ole esitetty. Osa taihierontapaikoista epäillään rikoksista. Poliisin taihierontaselvityksen mukaan paritus- ja verorikoksiin liittyviä esitutkintoja on käynnissä eri puolilla Suomea. Taihieromoissa tarjotaan myös yleisesti seksiä. Seksin myyminen ei kuitenkaan ole rikos. Taihierontapaikkoja on Suomessa pari sataa ja määrä kasvaa.
Sisäministeri Anne Holmlund vaatii tainaisille erityistä kotouttamisohjelmaa, jotta nämä saisivat Suomesta muitakin töitä. Pakistanissa armeija ja islamistitaistelijat ovat käyneet kiivaita yhteenottoja. Afganistanin rajalla taistelut jatkuvat jo toista päivää. Pakistanin armeijan mukaan taisteluissa on kuollut 50 sotilasta ja 150 islamistitaistelijaa. Alue on Taliban-henkisten heimopäälliköiden hallussa. Iltapäivällä asukkaat kertoivat kymmenien kuolleen ilmavoimien pommituksessa lähellä Afganistanin rajaa. Ranskan presidentti Nicolas Sarkozy tapaa illalla Moskovassa presidentti Vladimir Putinin. Presidenttien keskeinen puheenaihe on Iranin pakotteet. Ranska ei aio perääntyä tiukoista pakotevaatimuksista, vaikka Venäjä suhtautuisi Iranin ydinohjelmiin lievemmin. Ranskan huolenaihe on myös Venäjän energiatoimitusten luotettavuus. Sarkozy on arvostellut kärkkäästi Venäjää, mutta tänään hän sanoi, että Putin on johtaja, jonka kanssa yhteistyö onnistuu. Fysiikan Nobel-palkinnon ovat saaneet saksalainen Peter Grünberg ja ranskalainen Albert Fehert. Palkinto myönnettiin heidän nanoteknologiaan liittyvistä tutkimuksistaan. Kaksikon tutkimusten perusteella esimerkiksi tietokoneiden kovalevyjä on pystytty pienentämään merkittävästi. Nobel-palkinto on reilut 1 000 000 euroa. Ja sitten säätietoja. Brittein saarilla on ollut sateista ja keskisessä Euroopassa yleisesti utuista tai sumuista. Välimerellä on edelleen helteistä. Aamulla maan etelä- ja keskiosassa tulee vesi- tai räntäkuuroja. Pohjoisessa on poutaa ja puolipilvistä. Iltapäivällä pilvisyys vaihtelee ja maan etelä- ja itäosissa tulee sadekuuroja. Muualla on poutaa. Lämpötila on -2 ja +7 asteen välillä. Merellä tuuli on kovaa tai navakkaa. Ajokeli muuttuu huonoksi ensi yönä Keski-Suomen, Pohjois-Savon, Pohjois-Karjalan ja Kainuun maakunnissa. Uutisia TV1 kello 18. Näkemiin.